Tervehdys taas pitkästä aikaa. No joo, sunnuntainahan viimeksi tuli. Mutta tervehdys täältä Deus Protector Noster-kaupungista Porista. Vähän niitä näitä Lidlin parkkikselta lähetys ja tuota. Otetaan vähän toimistosta, Boxerin toimistosta kuvaa täältä inside-puolellekin. On tänään ollut sitten kyllä niin kylmä päivä, että ihan kun talvi olisi melkein tullut, että on ollut kylmä ja voimakas tuuli. Erittäin voimakas tuuli ollut ja morjesta Mike ja Arska ja joo. Mites tuo säteilymittari näyttää, tuo raadeksi tossa, niin 0,1 mikrosiiverttiä. Ihan tommonen tyypillinen tulos. Morjesta, Jonna. No, mitäs ootte tuumannut ilmasta? Eikö se ole aika kylmä ollut tuon aika lämpimän jakson jälkeen, niin aika erikoista ollut tänään. Ollut vähän niinku väärät vaatteet päällä melkein, että joo. Kattokaas nyt. Kattokaas tuota tankin tilannetta. Äsken siinä paloi punainen valo, mutta tässä on sen verran nyt vissiin tuo auton takapää ylhäällä, että se sammuu, mutta naftatankkikin huutaa ihan tyhjyyttänsä. Semmosta. Arska toteaa, että on kattellut Arton videoita nyt 3 päivää putkeen. Kyllä asia on sillä. Kyllä pitää paikkansa, että kyllä siellä sitä asiaa löytyy myös. Jätetään toi tollaan, toi säteilymittarikin näkyy tuossa alareunassa, niin saatte seurata, jos lukemat vaihtuu, että jaa, nyt siellä on 0,12 mikrosiiverttiä tunnissa. Kun ajelin tähän Lidlin pihaan, niin ulkotyöntekijänä hautomaalla voin todeta, että omituisempi oli viime kevät, kun aurinko paistoi ja lunta satoi. Joo. Kun ajelin tähän Lidlin pihaan, niin tuossa on tommonen grillimestarien, muistaakseni siinä on joku grillauskuva, niin teksti on tämmönen, elä kuin viimeistä päivää. No okei, siinä on tommosilla sininen, on K-kirjain. Sitten taitaa olla punainen E-kirjain ja oranssinen S ja Ä on vihreänä. Eli siinä on se kesäsana tuossa päivääsana edessä, mutta siinä niinku erottuu tuo valkoinen teksti, että elä kuin viimeistä päivää. Ja sitten kokonaiskuvat, elä kuin viimeistä kesäpäivää. Aika erikoinen, kun ajattelee tätä Suomen tilannetta niinku vähän niinku sillain laajemmasti, niin tuosta lauseesta kyllä tulee niinku johdannaisia kyllä aika paljon. Kyllä tää semmoista niinku elämää tosiaan on niinku viimeistä päivää, jos ajattelee mitä Kehä kolmosen väki
kehä kolmosen sisäpuolella oleva päättävä eliitti jo tehnyt. Eli eletään välittämättä mistään, Jonna totesi. No se on aika hyvin sanottu. 12 anteeksi, olisi extempore-lähetyksessä ja 4 yläpeukkua. Kiitos peukuista teille. Joo, onko siellä nyt mitään hyviä uusia uutisia? Jotakin itsekin laittanut tonne VK:n puolelle. Jotakin pientä uutista aina silloin tällöin. Melkeinpä päivittäin jotain. Venäjän Facebookissa. VK-kontakte. Huvikseen olet Lidlin parkissa, Risto toteaa kysymysmerkillä. No en nyt itse asiassa ihan huvikseenkaan, että voisi sitä ihan ostoksille mennä. Tiedän, vaikka olisi ollutkin jo Risto. No joo. Kyllä. Moikka Asta. Joo, ihan kun viimeksi oli tommonen makkaranpaisto striimi sunnuntaina, niin nyt ihan extempore sit tämmönen boxer-toimisto striimi. Joo. Lidlistä saa 2 kassia ruokaa, muista kaupoista 1 kassin samalla hinnalla. Joo, kyllä Lidlissä monet tuotteet on edullisia. Se on totta. Se on totta. Ja tuolla toi on myös toi mainos, näkyy tuo vihreä pohjainen mainos, siellä on lukee, että elä kuin viimeistä kesäpäivää. Isot hampparit, oikein tosi paksut hampparit siinä on ihmisillä käsissä. Kuinkas moni teistä elää niin kuin viimeistä päivää tai sitten jälkilähetyksessä katsovat, niin kysytään tätä teiltä. Omituinen mainos. Joo, se teksti niinku, se niinku räjähti oikeastaan silmiin, että elä kuin viimeistä päivää tai kesäpäivää. Aika hurja teksti. Vaikka siinä nyt haetaan humoristisuutta, mutta se toinen puoli siinä. Arska sanoo, että joka päivä elää kuin viimeistä päivää. Ei huolta huomisesta oli joskus mottona, ei nykyään enää. Niinpä. Joo, toiset tekee ilta- ja yöstriimejä ja mä teen tällaisia extempore. Missä nyt sattuu parkissa olemaan, niin ei muuta kuin striimi käyntiin ja joskus sit tulee hyviä juttuja teidän ansiostanne, hyvät katsojat, satkommenttien ansiosta ja niin poispäin, että joo, olen itse asiassa nyt etsimässä vähän uutta kalustoa käytettyä tai uuteen nyt ei ainakaan oo varoja. Tankkikin huutaa tyhjyyttänsä naftasta ja sen semmoista.
Joo, joka päivä on huoli huomisesta, varsinkin nykypäivänä. Joo, kyllä. Onpa paljon ostoskärryjä, onko asiakkaitakin noin paljon? Nyt on aika rauhallista tähän aikaan. Kello pian 7:30. Niin. Ei tässä nyt mitään tunkostaa ole sillä lailla. Niin tosiaan on hakusessa vähän parempaa kuvauskalustoa, että tuommoinen Nikonin Coolpix 900A tai P. P on kalliimpi, siinä on 88-kertainen zoomi ja A-versiossa oli muistaakseni 35-kertainen zoomi. Ja siinä on vlaniyhteys, elektroninen kuvanvakaus. Ja mikä siinä sitten oli vielä yksi. Niin nämä zoomit nyt löytyy sitten, mitä mä tässä toivon. Että tuo on joku vissiin 3500, toi Nikon Coolpix 900 A-versio. Joku 3500 ja sitten tää B-versio, missä on super zoomi, niin ja se on vähän iso kokoisempikin sitten jo, mistä tietysti on vähän haittaa. Tämä A-versio on tosi kompakti, että se menee taskuunkin. Niin siinä on semmoset, jompikumpi näistä, niin olisi semmoinen laite mikä olisi erittäin oivallinen tähän striimaushommiin ja olisi varmasti hyvä kuva ja pystyisi zoomaamaan. Sitten tarvittaisiin semmoinen karva mikrofoni ehdottomasti, että viikonloppuna kun noita striimejä tein tuolta Kirrin luodostakin, niin tuuliongelma oli kyllä ihan todellinen, että se mikrofoni räpättää sitten aina kun tuulee, niin sille ei sitten oikein voi mitään. Joo. En ole nyt kauheasti vielä mistään kattonut. Tonne olen laittanut muutama ilmoituksen, että semmoista etsitään. Vlani nyt on ihan ehdoton ja se elektroninen kuvan vakaus olisi kyllä tosi hyvä. Koska ei aina voi käyttää kolmiojalkaa, kyllä mulla sellainen on. Mutta joskus sitten niin käsitikulla, niin kuin nytkin mulla on tää käsitikussa kiinni. Puhelin, niin niin se elektroninen kuvanvakain olisi kyllä kova juttu. Joo, ja olen laittanut siihen mainokseen niin sitten myös, että sponssatakin saa, kun nämä työpaikat rupeaa olemaan tämän ikäisellä. Siellä kiven takana on vähän kiviäkin käännelty. Voitte uskoa ihan huviksenne, mutta kun ei oikein tahdo auttaa, vaikka niitä kiviäkin kääntelisi, niin niitä työpaikkoja harvoin sieltä kiven takaa sitten löytyy. Jos tällä ei vitsikkäästi sen nyt haluaisi kertoa. Matti sanoi, että ajat tänne. Nyt ei paljon ajeta. Tuossa punainen valo palaa naftamittarissa. Että tästä ajetaan seuraavaksi ihan kotio. Sinne nyt naftat vielä riittää. 54 pitäisi tulla mittariin tuossa juhannusaattona. Joka neljäs vuosi tai 21. päivä osuu sitten juhannusaatoksi, että 54 sitten olisi mittarissa. Joku varmaan kommentoi, että töitä aina löytyy, että me kerää marjoja ja lehtiä. Juu. Kyllä. En mä kommentoi sitten sen enempää. Toin eräiden kysymyksen ja vastauksenkin siihen saman tien. Monipuolista. Raapu tai kaksonen, riippuu vähän mistä aikakausilehdestä katsoo, että siinä rajoilla
Tämä en noista horoskoopeista piittaa. Sitten kyllä hevon... No joo, jätetään sekin sanomatta. Siinä on ihan tarpeeksi, kun välillä aamuisin joskus tulee aukastuu telkkari, niin sieltä tulee sitä ennustustelevisiota sitten parilta, kolmeltakin kanavalta, niin tuota, siellä on sitä ihan tarpeeksi jo televisiokin, televisiossakin, jos jonkinnäköistä hörhöilyä. Ja ihmiset sitten vielä maksavat siitä minuuttihintoja, jotkut. 14 olisi ja 10 yläpeukkua. Kiitoksia, kiitoksia. Joo. Olisiko tässä nyt tämmönen pika... Kannattaa lähteä karkuun. Niin Suomesta. No en tiedä sitten, tarkoititko Suomesta karkuun, niin... Supon agentit saapuu. Joo. Monet ei tiedä, mitä tässä maassa tapahtuu kulissien takana, että tota... Ja geopoliittisesti, niin... Kommentit kertoo kyllä hyvin nopeasti ihmisten... tiettyjen ihmisten ajatusmaailmasta. Voitko selittää? No, jos tätä nyt on seurannut politiikan kauttakin 7 vuotta ja 15 vuotta internetissä duunia tehnyt ja pari blogia sieltä löytyy, että googleta Olli Hakala, niin eiköhän sieltä nyt löydy ihan tarpeeksi, ettei mun tarvitse tässä ruveta selittää niin kauheasti yksityiskohtia, että kuinka vakava tilanne maassamme on. Google Olli Hakala tai Satakunnan Olli, niin jokaiselle jotakin varmasti löytyy. Ja mitä ydinvoima-asioihin tulee, niin sitten ehdottomasti... Arto Lauri, YouTube-kanavani. Lenni Mekliini on vaipunut syvään psykoosiin. Aha, okei. No, valitan sitä. Täällähän on suorastaan hätätilanne, se on hyvin lähellä realismia se. Se on totta, Asta. Joo, mulla ei ole tätä moderointia täällä nyt kauheasti, että tota, tässä olisi nyt moderoinnin paikka kyllä. En ole moderoinut vissiin, onko kertaakaan loppujen lopuksi. Vähän joskus on uhkailu kyllä, mutta en ole tainnut moderoida sitten muistaakseni kertaakaan tai korkeintaan yhden kerran, että täytyy antaa kaikkien kukkien laulaa tai kasvaa, että, tota, että tuo on se vähän näinkin. Mutta tietyt rajat, sitten kun se menee tietyn rajan yli, niin kyllä minäkin sitten moderoin. Se oli, jos mennään henkilökohtaisuuksiin, niin semmoiset kommentit, niin, niin ne on vähän semmoisia niin P-kirjaimella alkavia kommentteja, että siinä kommentoija voi mennä itse katsomaan peiliin. Ihan helposti tämmöisen voin suositella. Aurinkokin rupesi vähän paistamaan. Järkevät ihmiset tehdään hulluiksi nykyaikana. Niin. Hyvä kommentti. Erittäin hyvin sanottu. Erittäin hyvin sanottu se.
Mimmoisia kesäsuunnitelmia teillä on? Te 14, jotka siellä nyt olette, niin tuota, mikä on kesälomien tai kesäloman matkojen tai mitä te teettekin, niin mikä teillä on, miten olette varautunut, millainen kesälomaraha budjetti teillä on ja onko lapsiperheitä vai yksinäisiä tai pareja, kertokaa. Mä voin kertoa tähän aluksi, että mulla ei ole mitään suunnitelmia. Sen verran rajoilla mennään, että tota, laskut pystytään nippanappa, välillä vaikeasti, niistä jotenkuten suoriudutaan ja tota, hammaslääkäriin ei ole varaa ollut mennä yli vuosi sitten. Tosiaan katkesi yksi hammas ja toinen lohkesi. Taitaa olla onneksi juuri hoidettuja hampaita, ettei ole mitään oirehtinut, mutta hammaslääkäri kaipaisi surkeasti, mutta ei ole varoja. On sellainen tilanne, että tuota, ei pysty. Ja pitäisi lähteä Saaremaalle MP-ralliin heinäkuussa. Ei ole kyllä halujakaan eräällä. Joo. Et kyllä täällä niin moni suomalainen. Se kesä on niin kuin vähän raskastakin aikaa, kun näkee sitten, että tuo joillakin on sit varaa niitä kesälomareissuja tehdä. Mutta se 20% yli miljoona suomalaista, niin olihan siitä juttua jo viime kesänä joku lapsiperhe. Oliko se äiti siinä, totesi, että itku tulee melkein, kun ei oikein jätskiikään varaa ostaa lapsille. Että, ja sitten lapset katsoo silmät ympyrkäisinä, kun toisilla on ja toisilla ei. Että eriarvoisuus on kasvanut meidän esivallan toimien takia erittäin pahaksi jo tässä 20-30 vuodessa. Mutta eihän tästä tiedetä kunnolla. Joo, siinä tuli nyt pitkä kommentti, mä sitä luin. Joo. Kyllä. Ja sitten jos sä menet kantasuomalaisena hakemaan niin kuin sossusta harkinnanvaraista tai ennaltaehkäisevää tukea, niin ei se oikein onnistu. Tässä on semmoinen tapaus, että oikeudettomasti multa vietiin työpaikka jo 2014 toukokuussa ja toinen on vielä töissä, niin se tulotaso on nyt just semmoinen, että ei saa mitään. Mutta työssä olleena tehdyt sitoumukset, velat, ne on maksettava silti. Mä joudun 5 vuotta kärsimään tässä tilanteessa vielä. Niin sit mä mahdollisesti oon velaton. Kun sitoumukset täytyy hoitaa. Tietysti kun mä oon tämmönen ihminen vielä, että aina niin kuin pyrkinyt ja hoitanut raha-asiat kunnolla. Mut nyt täytyy sanoa, että eka kertaa elämässä on vähän tiukoilla, että joutuu niin kuin joka asiassa tinkimään, niin silloin ne kesälomareissut tahtoo vähän jäädä. Ja kaikki ylimääräinen reissaaminen. Toki joskus voi saada jostakin pienen helpotuksen jostakin suunnasta ja sitten ostetaan naftaa ja ajellaan. Mutta tota, ne on harvinaista herkkua sillä lailla, että tankissakin olisi tankki täynnä naftaa, niin todella harvinaisia hetkiä. Puhumattakaan muista kuluista, pakollisista ja menoista ja harrastuskuluista tai yleensä nyt kaikki mikä maksaa, niin kyllä ne joutuu hyvin karsimaan ja minimoimaan. Et tähän on tultu. Mutta sitten sitaateissa tämä uusi torniolainen väki, kun tulee, niin
sieltä vaan sitten kaikki annetaan ja veronmaksajat maksaa ja valtionvelka isonee ja tämä on ihan hullu tilanne, täysin crazy tilanne. Näin, meidän rakasta isänmaatamme, Suomi Finlandiaa, tulevaisuuttamme, pala palalta murennetaan lasten lastemme tulevaisuutta, tuhotaan. Te kaikki vaan ette näe sitä vielä. Ehkä tässä lähetyksessä moni näkee, mutta niin kuin yleisesti ottaen, niin kaikki ei näe sitä, mitä täällä tapahtuu. Taas kerran toistan itseäni, katsokaa Vanha testamentin puolelta valitusvirret 5. luku. Historia toistaa itseänsä. Suomessakin. Muutin 10 vuotta sitten Helsingistä Tuusulaan ja nyt vois muuttaa vielä kauemmas märätyksestä. Juuri näin vielä, sano Asta. Joo. Joo. No mitäs tykkäsitte makkaranpaisto striimistä? Mä oon yllättynyt, että siellä tullut niinkin paljon katsojia, että tunnin verran 4 poprillin grillausta kaasugrillissä hitaasti, mutta varmasti tarkoituksella oli kansi auki, että siinä saadaan vähän striimille pituutta, niin mutta oli muuten toi poprilli jauhomakkara, on se vaan niin hyvää. Et Juunes ja Tiina se aikaan sai, että kun mä kattelin heidän grillausstriimiä, mun oli pakko lähteä S-Markettiin hakemaan vähän poprillia, kun se on 98 senttiä paketti muistaakseni. Ja hyvää iltaa, Afdenson. Niin kyllä se vaan on hyvää sinapin kera, tuo poprilli. Eihän sitä nyt joka päivä tai joka viikko tarvi, mutta silloin joskus on, niin kyllähän nuotiosta aina parempi tulee. Siinä tulee hiukan sitä palaneen makuun, että meillä isännällä ei kelpaakaan muu kuin jauhomakkara. Joo, kyllä. Siis onhan mäkin nyt kaikkia lihaisia makkaroita maistanut elämässäni, mutta joku Wilhelmin silloin muutamia hyviä, mutta kyllä mä niinku palaan siihen jauhomakkaraan aina, että tuo se on vaan sitä parasta, ei siitä pääs mihinkään. Tottumuskysymys tietysti. Uusille viestiksi, että älkää kirjoittako kauhean pitkiä viestejä, ne tahtoo jäädä lukematta, koska kun kännykällä striimaa, niin sä et kerkeä lukee sitä kunnolla, se on tässä sekunnin 2 vaan näkyvissä. Camping oli ennen hyvää, nykyään ei. Ostovoima viimeisen 5 vuoden aikana pudonnut roimasti, olisiko ollut niin tai paljon tai jotakin. Se on totta. Taitettu indeksi eläkkeissä ja palkat ei nouse. Pitäisi vaan laskea ja tämä on kaikki ihan suunniteltua, miten kansa saadaan hiljaiseksi ja nöyräksi ja ohjailtavaksi. Ettei vaan kansalla rupeisi menee liian hyvin, niin tietyllä eliitillä tulee hätä. HK on sinisestäkin maku muuttunut jotenkin. Jaha. Mä en oo HK sinistä pitkä aikaa muuten syönytkään. Se on, menee vähän sinne
noista perusmakkaroista kuitenkin vähän jo kalliimmaksi. Niin. Atrilli, poprilli. Sitten on tullut ostettua tuota, onko se nyt 70 vai 80 senttiä, niin tämä semmoinen uunimakkara, 400 grammaa, niin siinä on kaksi semmoista vähän isompaa pötköä, niin SST-K-ketjusta kummastakin löytyy semmoinen uunimakkaraversio, että se on vähän jopa halvempi vielä kuin Atrilli ja Poprilli. Sitä on joskus tullut sitten syötyä kansia. Toki HK-sinistä on paljon aikoinaan, mutta ei viime aikoina enää niin paljon tullut syötyä, kun tilanteet muuttuu. Lidlin jauhomakkara on hyvä. Joo, oon maistanut. Ei mikään huono sekään muuten. Totta. Et mahtaako tulla loppujen lopuksi jostain näistä edellä mainituista tehtaista, mikä tekee niin kuin Atrilli ja Poprilliikin. Hyvin niin kuin vähän samantyyppinen. En ole tutkinut niitä pakkausselosteita sen tarkemmin. Mutta olen maistanut. Ihan syötävää on sekin. Tietysti joku eliitti, joka täällä nyt mahdollisesti tai joku muu sen tyyppinen katsoo, nauraa partaansa, että joo, se pitää olla semmoista 4, 5, 6 euron makkarapaketteja, lihaisia ja niitä kalleimpia, mitä löytyy, niin se on jees, se on hyvä. No voi olla. Voi olla. En mä sitä kiistä, mutta tota. Höyryksi ei kelpaa kuin Tampereen lihajalosteen lenkki. Okei. Selvä. Mä muistan aikoinaan, kun joskus tuli jääkiekkomatseissa käyty Isossamäessä ihan pikkupoikana, niin se oli jotenkin niin älyttömän hyvää, kun isä osti sitten mulle nakkeja ja sitä sitten, mä en tiedä oliko vedellä prissattua vai mitä sinappia se oli, mutta se oli semmoinen aina se tuttu sinapin maku. Se oli ihan hyvää sinappia, ei siinä mitään, vai oliko itse tehty ja mistä mä se tiedän, mutta 3-4 nakkia, mitä nuori mies jakso syödä, niin erätauolla, niin se oli kohokohta. Isä aikoinaan sitten aina jako tota parhaalle S-sien pelaajalle semmoisen Porin Puuvillan Senille tuotepaketin. Ja siitähän tuli semmoinen sanontakin. Vanha tässäläiset tietää sen kyllä, niin tota, että jos ei ollut pelivuorossa, niin joutui Senille vilttiketjuun, eli niinku, on niinku varalla, varamiehinä. Niin sitten oli Senille tota, pyyhkeet tai tämmöistä lämpöpeitteen päällä. Se oli Senille, Pori Puuvillahan teki Senille ja muun muassa Senille kangasta ja tota, isä niitä sitten aikoinaan myi. Joskus siinä 70-80-luvulla. Vettä vaan sitten ei tuu vieläkään, että tämä poriseutu ainakin on hyvin kuiva. Miten satojen mahtaa nyt käydä sitten? Et oliko tässä nyt viikko vielä armoaikaa tai jotkut maanviljelijät sanoo, että sitten rupeaa kyllä kuolemaan, että tuo. Ajat muuttuu kyllä. Joo. Mistä semmoisen kunnon lanikameran nyt sitten saisi? Tota, olisi se vaan hienoa tehdä semmoisen kanssa työtä. Totta kai siinä tulee vähän
esivalmisteluita enemmän, mutta on se sitten se laatu sen olostakin sitten, niin että suomaukset onnistuu ja et cetera. Kyllä. Joo. Jaha, pitäisikö tämmönen extempore screami nyt sitten tässä pikkuhiljaa lopetella ja tilatkaa kanava ja kertokohan muillekin ja 700, nyt olisi, että 300 vielä uupuu, että toivotaan nyt Juunes Lokka ja Tiina Viikki, niin mä vähän, no puol tosissaan puol huumorilla, niin että lupasin tarjota heille heinäkuussa Pori Jats-viikolla, kun täällä on Suomi Areena ja MTV3:nkin, niin mä lupasin säästää heille pienistä varoista niin ABC lounaat että tuo, jos he saa mulle tuota tuhannen rikki siihen mennessä kun 16. päivä alkaa nämä touhut täällä heinäkuuta niin maanantaista sunnuntaihin koko viikon niin jos he saa tuhannen tilaajan rikki ei sen takia että mä saisin jotain supersatteja. Ne ei tule koskaan hyväksymään mua mihinkään semmosiin, kun mä tiedän jo etukäteen, mulla ei ole mitään toivoa sieltä saada rahaa näistä AD Advance vai mitä juttuja niitä kaikki on. Niin se on vuosia sitten todettu jo, että mun materiaali ei sovellu sellaiseen että tuo. En sen takia, mutta muuten vaan jos saa tonnin rikki, niin se on semmoinen eräs virstan pylväs, niin olisi kiva. Kiva saada semmonen tonni rikki mahdollisimman nopeesti. Siis näitä kanavani tilaajia. Joo, ei mitään. Hetkinen. Onko siellä päin yhtä kylmä kuin täällä Oulussa? Mä veikkaisin, että täällä on 10 astetta nyt ja täällä on kylmä. Et kyllä te näette ihmisten vaatteista. Hupparia on ja pitkää housua ja joillakin on talvitakkejakin ollut vähän senkin näköisiä jopa. Toi tuuli tekee niin kylmäksi tämä vielä. Että on tää niinku, ihan kuin talvi olisi alkanut melkeinpä. Vähän nyt ylikorostuneesti, mutta kuitenkin. Joo. Sun pitää mennä kertoa striimailusta sinne niitten satteihin. Joo, oon mä kertonut justiin. Mutta se on vähän semmoista, sekin touhuu semmoista kaksijakosta, että välillä sitä sitten tekee ja sitten tulee jotkut ei ole moksiskaan asiasta, toiset taas ei tykkää siitä ja se on vähän semmoinen taidelaji, se itsensä mainostaminenkin. Joskus se onnistuu, joskus ei. Hyrryläs 13 astetta. Arska sanoi, että tarvii mainostaa. No kiitos. Kiitos. Mainostakaa Olli Hakalan kanavaa ja Arto Lauria. Arto Laurilla taisi mennä nyt 4 000 rikki jo, että se Arto on, no on mä nyt aika hyvin niin kuin suhteessa ajatellaan, niin kyllä Arto on ollut YouTubessa jo jonkun aikaa, että kyllä mulla on hyvä vauhti niin kuin sinänsä on, mutta siinä on semmoinen ongelma mulla, että se jakaa mielipiteitä paljon isänmaallisessa skenessä ja kentässä, että mä oon avoimen kristillinen ja välillä mulla on sitten ihan hengellisiäkin videoita tuo joukossa, että oishan mulla paljon enemmän tilaajia, jos olisi tämä kristillisyyspuoli kokonaan pois, mutta tarkoituksella se ei ole pois. Ydinvoimakin jakaa, se on totta. Siitä nyt on aika iso kokemuskin, että tässä niin kuin tuli tämmöinen aika tilannekin. Tarkoitan nyt sen 12.5. miekkarin jälkeen, niin mentiin henkilökohtaisuuksiin aika pahasti, niin kuin tarkoitan Arto Lauria.
Ja totta kai nämä asiat vaikuttaa myös sitten, se jakaa myös sitten mun tilaa ja innokkuutta tai näin. Nämä kaikki, siinä on montaa moneksi, mitä tässä niin kuin isänmaallisessa skenessä tapahtuu, niin se muodostuu niin monista asioista ja on erittäin vaikeaa olla kaikille mieliksi, mutta mä yritän kuitenkin, tämä mun vanha termi, että vähän niin kuin, en nyt mikään janoisten sankari Cary Grant, mutta pyrin olla niin kuin ystävällinen ja tulla kaikkien kanssa toimeen, siis isänmaallisten kanssa. Niin tämä kenttä on niin moninainen ja hajanainen ja se on tietty eliitti siihen pyrkinyt ja osittain onnistunutkin ja valtamediat vielä hehkuttaa siihen isoilla rahoilla joukkoista omaa manipulaatiota, niin on niin moneen suuntaan niin kuin ajatusmaailmaa ja uskomuksia, niin se on ihan tarkoituskin olla näin tietyn eliitin kannalta ajateltuna. Mutta jos mä nyt ajattelisin tätä asiaa niin kuin kääntää verrannollisesti, että jos kaikki suomalaiset olis aidon totuuden, siis aidon kristillisyyden kannalla, niin tässä ei olisi mitään ongelmaa. Tämä homma saataisiin hallintaa viikossa. Mutta kun se ei menekään niin yksinkertaisesti, ja mä oon yrittänyt tuoda tätä puolta esiin, että on kristittyjä ja on kristittyjä. Sitten on juutalaisia ja sitten on juutalaisia. Että joka asiassa löytyy se myös se toinen puoli, eli joka niin kuin tavallaan pilaa sen alkuperäisen aitouden ja oikeuden, niin se, monessa asiassa on niin kuin se valheellinen pettävä kopio. Jatketaan vähän vielä sitten, että on hallituksia ja on hallituksia ja on kuninkaita ja on kuninkaita ja on päättäjiä ja sitten on päättäjiä ja on tuomareita ja sitten on tuomareita. Joka systeemissä löytyy se, myös se mätäpuoli. Miten ekan kerran kiinnostuit ja aloin tutkimaan, niin kuin, oliko se vapaamuurareista? Jaa, Akko muistais, siitä on niin kauan aikaa jo, että siitä on kauan. Siitä on todella kauan. En nyt tähän hätään edes muista, mistä se alkoi. Kyllä se varmaan on ollut niin kuin internetin ulostuloja ja eri instanssien ulostuloja ja kertomuksia, että mitä siellä loossikokouksissa tapahtuu ja mitä globaalisella tasolla on suunnitelmat ja Albert Pikit ja kaikki tämä historia sieltä, kun sitä rupeaa tutkimaan, niin historian kautta, ehkä uskontojen historiaa ja historia yleensä ja sitten tietysti Raamatus löytyy myös viittauksia näihin asioihin. Joo. Kyllä. Se on monen asian summa, mistä se sitten on lähtenyt loppujen lopuksi, että ei pysty niinku ihan suoraan sitä sanomaan. Joo. Iltaaville. Jallu kaahaa täällä, rauhallisempi meno. Onko Jallu 360 ajostriimi meneillään? Missä Jallu ajelee? Okei, kyllä. Ei mitään tuo, sanokaa sinne Jallun striimiin Hakala-Ollilta kautta Satakunnan Ollilta terveisiä, että varovasti, varovasti. Joo. Ne on ihan kivoja semmoista ajostriimit. Mä kommentoin joskus Jallun striimissäkin, että
kun siinä oli katsojia toista sataa, niin et ihan kun me kaikki reilu toista sataa oltaisiin kyydissä, että tuo, jos on semmoinen suht koht hyvälaatuinen striimi vielä, niin siinä tuntuu vähän niin kuin itse olisi kyydissä melkein. Ja yksi striimi, mä muistan aina, kun siinä oli Karloskin vielä kyydissä, niin kun siinä oli semmoinen vähän tiukka paikka. Oliko se kärkikolmio vai stop-merkin risteys vai mikä se oli, mutta siinä oli vähän semmoinen, en nyt sen tarkempaa siihen mene, mutta tiukka paikka oli vähän, niin siinä itselläkin oli, kun mä just sattumalta seurasin sitä lähetystä, niin semmoinen jännä hetki, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu, että apua. Ja teisi ihan hyvin se meni sitten loppujen lopuksi. Joo. Ihan kivoja ne ajostriimitkin. Kyllä mullakin tuossa teline on, mihin mä saan vaakatasoa tämä kännykän. Mutta viime ajostriimi, kun mä tein tuossa Porin keskustassa, niin se putosi tuosta telineestä kesken striimiin. Ja sen jälkeen en ole tehnyt ajostriimiä. Katsotaan nyt, täytyy tehdä ajostriimi sitten, kun saa sitä naftaa vähän enemmän jostakin irti. Joo. Ei mitään, kaikille isänmaallisille terveisiä ja koitetaan jaksaa ja lämmintä päälle, älkää ottako nyt kesäflunssaa, että pistäkää tarpeeksi vaatetta päälle ja rupeatte säästämään sitten sellaisetkin ihmiset, joilla on vähän rahasta tiukkaa mahdollisesti, niin onnipussilla pääsee heinäkuussa sitten tänne 16-22. päivä, niin onnipussilla pääsee edullisesti ja Delta saa jostakin varmaan lainaksi makupussiin ja jos se itsellä sattuu olemaan, niin ja sitten toivoo, että sää olisi suosiollinen, niin Porissa on sitten nähtävää, haastateltavaa, kuultavaa. Täällä on se eliitti pääosin kaikki paikalla sen viikon aikana. Viikon aikana täällä käy pyörähtämässä, että tää on erikoinen kaupunki, tää Pori sitten sinä viikkona. Ja laittakaa kommentteja, jos on jotain toivomuksia. Mulla on hyväksynnän takana kommentti tietystä syystä, ihan pakosta. Niin paljon mennään henkilökohtaisuuksiin ja tulee semmosia irvailuviestejä. Ja ihan käsittämättömiä väitteitä ja valheita ja manipulaatioita. Et sen takia mä joudun hiukan niitä moderoimaan. Mutta jos teille tulee hyviä kommentteja, laittakaa sinne tämän striimin kommentteihin ja kaikki asialliset julkaistaan tietenkin. Semmoset, mitä normijärki ymmärtää, millaisen ynnätisti sitten sanoisi. Mutta täältä Porista oikein hyvää kesäkuun jatkoa teille kaikille. Ja minäpä nyt sitten lopettelen tässä näin lähetystä. Ja katsotaan, jännitetään, milloin seuraava tulee. Moikka moikka kaikille, se on täältä Porista, morjensta!